Joo, kerros vähän, mikä tämä homman nimi on näissä huiveissa. No, alun perin semmoinen tarkoitus, että kerätä 100 erilaista annetaan oma tilalle. Joo. Ihan uusi sellainen. Kesti 3 viikkoa, niin se meni jo rikki. Pistettiin ykkönen eteen. Nyt niitä on 6-7-5 kappaleja. Erilaisia kutkivuja. Okei, mahtavaa. Ihan mahtavaa homma. Millaiset fiilikset muuten niin kuin nyt täällä? Vähän hiljasta vai? Onko ei, vähän hiljasta? Nythän parasta on duunis, kun se yksi möly jää pois. Ai jaha, ei ole laulamassa vai? Nyt on niin kuin unelma olla. Okei, just joo. Ei tarvinnut maksaa erikseen. Ei, onneksi lähti itse niin. Hyvä. Tulee sillain pikku kivasti. Välillä visiili auki ja välillä visiili kiinni. Näin. Pikkusen on pakkasta 5 astetta ehkä suunnilleen. Mutta hyvä. Hyvät laskettelukeet. Ei mitään kauheita ruuhkia. Ihan mukava. Jee.